Vähän nopeeta. Oh. Ja lähtee vasenta. Vasenta loivana pitkään. Vähän kääntää loppu. Jäätävä pito. Rytky. Ja vasen kääntää vähän. Sinne vaan. Ja oikee sieltä. Valtiomerkki oikee. Kääntyy lisää. Aika yllättävä. Joo. Ja vasen. Sitäinen talo. Kääntyy lisää tosta päästä. No. Ja vasenta. Oikee. Neljä maali. Sinne vaan. Hyvä. Ja lisää vasenta. Aukee. Ja oikeeta. Pakko alkaa olemaan näillä mailla. Nyt kääntyy vähän. Siitä niin ja oikee perä. Hyvä paikka. Pidä vaan. Hyvä. Toi oli se linjavika. Niin oli. Vittu mikä paikka ja vaan sentä yli. Ja vaan sen päästä. Vähän kääntä. Ja yli. Lisää oikein. Ja vasenta lähtee ja valtiomerkki vasempaa. Kääntää pitkän, kääntää. Kääntää lisää. Ja oikeeta lähtee siitä. Oho. Hyvä aukko. Akuankkaahan tässä suoralla tarvitsi. Ja vasen päästä. Menee vaan. Lisää vasenta. Kääntää vähän. Auke. Ja vasenta lähtee. Auke. Näinpä. Muistatko? Joo. Hyvä.
vittu karhuja siellä, varoitusmerkki. Noin. Joo, oikeeta pitkä. Sisälle vaan. Ja risteys oikee vasemman kautta. Rauha. Hyvä. Ja isoa tietä sitten loppu. Ja sit tullaan maali. Katsotaan tää vasen vielä. Joo. Siitä vähän vasenta kääntää. Kääntää vähän vasenta. Menee vaan. Kiitos. Sekin tuli ihan kohtuullisesti. Tuli. Kakkonen tuli.